Tuetaan kanssas mun maailmaan seuraavaan. Yhdessä voidaan niin me muut pelastaa. Tässä näin käsikkäin maailmaa valaistaan. Tänään me pahuus tuhotaan. Me sen nollataan. Koutliko muita suojellaan. Koutliko kun vain kutsutaan. Koutliko aina taistellaan. Kopio. Revi siitä tulipallo! Sinä limapyörä, maista tätä! Olet muka niin fiksu! Oita kun lähetän sut mustaan aukkoon, niin... Voisitko vähän rauhoittua? Kiitti vaan, Ulrik! Sun takias mä en saanut bonuspalloa! Mä olen kuoleman väsynyt ja nyt mun pitää aloittaa alusta! 4 aamulla. Odd, herätys! On aika nousta ylös! Hei, miksi teillä on tollaset vaatteet? Sä muistat pian. Mieti nyt, Odd. Voi ei jumppaa! Mut mä en voi mitenkään tulla, se öinen peli väsytti mut täysin. Enpä usko, että Jim arvostaa tuota syytä. Alita, tee mulle palvelus. Keksi joku hyvä syy, että mä voin jäädä nukkumaan. Näkö? Mitä mä hänelle sanon? Kiitti vaan. Della Robia? Della Robia! Pitääkö minun todella toistaa Della Robia? Odd ei voinut hyvin ja meni terkkarille aamulla, Jim. Poissa siis. Kun ei voi hyvin, pitää tietysti mennä heti terkkarille. Delmas. Paikalla! The Vassar. Paikalla. Ducrow. Joo. Sano paikalla tai täällä, eikä mitään jojotteluja. Okei. Hei Naomi, haluaisitko kokea mielettömän ja hengästyttävän kokemuksen mun kanssa illalla Kuutamossa? Älä untelee, Turka. Tänään me treenaamme korkeushyppyä, mutta tällä kertaa en selittele teille mitään turhia diibadaaboja, vaan näytän. Joten tarkkana. Ja lähtee. Ja tästä näin. Hyppyjä! Milloin sinä oikein opit, Jim? Jos teet tällaisia temppuja, sinä päädyt aina tänne. Niin, se on ammatin vaaroja. Päästit näköjään Della Robian jo pois. Eihän Odd ole ollut täällä. No, kuinka huono puheen sotamies Jim piti tänään? Mua harmittaa, etten kuullut sitä. Se mies osaa puhua niin outoa. Jospa nauraisimme hänelle yhdessä toimistossani. Olenhan mä vielä unessa ja näen painajaista vai mitä? Olet kyllä hereillä, Della Robia, mutta tämä voi hyvin olla painajaisesi. Pettynyt. En voi muuta sanoa. Minä olen hyvin pettynyt teihin molempiin. Minä olen samaa mieltä. Nuo kaksi pitivät minua hölmönä. Te jätitte tämän koulun opettamat eettiset ja moraaliset arvot häpeämättömästi huomiotta. Te molemmat valehtelitte. 4 tuntia jälki-istuntoa. Niinkö? Vai 4? Niin, vain 4, koska minä olen niin... Heikkoko? Jalomielinen. Kiitti vaan ihan sikana avusta. Hei Odd, en mä voinut tietää, että Jim loukkaa selkänsä ja joutuu terkkarille. Jos olisit keksinyt paremman selityksen, mä en joutuisi nyt jälkkään. Ja jos sä et ois noin itsekäs, huomaisit, että mäkin sain sitä jälkkää. Ja miksi? Koska sä halusit nukkua, senkin laiskiainen. Hei Alita, haluaisitko kokea mielettömän ja hengästyttävän kokemuksen mun kanssa illalla Kuutamossa? Alita menee mieluummin jälkkään, kun treffaa sut. Kiva kun kysyit, Nikolas. Se olisi varmasti tosi kivaa. Mä näen nyt omiani. Etkö sä oikeasti lähdet ton nörtin matkaan? Mieluummin nörtin kuin kaltaisesi itsekään puupään. Nää on tosi hyviä. Mitä mä nyt sanoin? No, ilmeisesti käynnissä on jonkinlainen kylmä sota.
Ihan oikeasti, sopikaa jo riitanne. Meillä on tärkeämpiäkin asioita mietittävänä. Ai niin kuin verkkosurfailua skidillä. Just niin, ja varsinkin sen teidän löytämän salaperäisen pallon tutkimista. Hienoa, koska mennään. Jos me viivytellään, sana vaan voimistuu, joten käykö jo tänään? Siis jos nuo kaksi hautaavat sotakirveensä. Kunhan mun ei tarvi puhua tolle. Sopii mulle. En edes halua kuunnella itsekästä kakaraa. Kaipa tuon edistystä. Hei Aelita, onhan ilta vielä ok? Olen pahoillani, siis ihan oikeasti, kun mulle tuli vähän menoa. Mulla on tärkeä koe, johon pitää lukea. Olisi kai pitänyt arvata. Liian totta ollakseen hyvä. Tai siis kyllä se tietää, Aelita. Herb, haluaisitko kokea mielettömän ja hengästyttävän kokemuksen mun kanssa illalla Kuutamossa? Tääkö on se mieletön hengästyttävä kokemuksesi, siis kalastaminen? Et uskokaan, kuinka mielettömän hengästyttävä ison hauen väsyttäminen voi olla. Sä olet yksi klaunikala, Nikolas. Shh, kalat säikähtää, jos sä huudat. Ei mitään kiirettä kuule. Anna olla nyt jo. Mitä Odd tekee täällä? Ja Aelitallakin piti olla joku koe pian. Mennään. Odd, etkö sä nyt liioittele vähän? Kiitti, Jumi. Kiva, kun suosit häntä. Uskomatonta. Ollaanko me jossain lastentarhassa? Rauhoittukaa nyt jo ja keskittykää tähän tehtävään. Siirrä Ulrik. Siirrä Jumi. Siirrä Odd. Virtualisoi. Okei, käynnistys. Ulrich, voisitko kysyä Dorka-kaverilla, osaako hän vielä käyttää skidiä? Lopeta jo, Aelita. Voit kysyä itsekin. Hyvä vastaus, Ulrich. Hei, te molemmat alatte käydä mun hermoille. Joo, meille riitti. Jos te jo lopetitte, mitä jos lähdetään? Irrotan tuet. Vertikaalityöntö käytössä. Ja nyt sukelletaan. Verkossa ollaan, Jeremy. Holoverkkojärjestelmä kytketty. Aelita, anna suunnaksi 170 ja etsikää hubia. Selvä. Mä syötän teidän viime matkalla löytämään pallon koordinaatit. Hubi näkyvissä. Valmiina? Ollaan.
saan pois täältä, mä en tykkää tästä. Ei hätää, mä suojelen. Kiitti, kiva kuulla. Mitä sä pelleilet? Tuu alas! Mä en uskalla tulla. Mä pelkään korkeita paikkoja. Ei hätää, ei se on kuin 15 metriä. Etkö voisi olla jo hiljaa? Pysy siinä, mä hain sut alas. Voi, tämä on kamalaa. Mä en halua kuolla. En ole edes kertonut Sissille, kuinka ihana hän on. Retrojarrut! Valot käytössä! Okei, Jeremy, me ollaan sen pallon luona. Okei, Ailita. Katso, onko etelänavassa sisäänkäynti niin kuin Liekossa. Se on jo paikannettu. Kiinni on. Mitä mä nyt teen? Ota sitä, ehkä joku avaa oven. Mä käännän. Hei! Odd? Joo, olen nyt jo hiljaa. Avain aktivoitu. Odottakaa hetki. Mun pitää hakkeroida salasana. Voit päästä jo irti. Jos kuulit, mitä mä sanoin Sissistä, niin mä en tarkoittanut sitä. No, mä kerron, ettei se ole sun mielestäsi ihana. Tiedät, mitä tarkoitan. Siis älä kerro hänelle yhtään mitään. Odota. Tämä näyttää ikivanhalta. Mietin nyt. Jos kaapeli katkeaa tai lattia pettää alta tai ruosteinen moottori hajoaa, kun ollaan sisällä, me jäädään tänne ja rotat syö meidän sisuskalut. Okei, mä tajusin kyllä. Etsitään portaikko. Etsi se tuolta. Okei, koodi kräkätty. Hienoa, Jeremy. Uskomatonta! Se paikka on täydellinen kopio Liekosta. Paitsi että sektoreita on vain yksi. Metsä. Loiko Xana verkkoon toisen liokon? Mutta miksi? Ei mitään hajua, mutta veikkaan, että ei hyvät mielessä. Ja Xanan tuntien se on varmasti tehnyt useampia täysin samanlaisia kopioita. No mitä tehdään? Tutkitaan. Todellakin. Haluan tietää tästä uudesta maailmasta mahdollisimman paljon. Selvä. Käynnistys. Kaikki tää vaan metsäsektorin takia. Ilmeisesti metsää ei näy puilla. Jos ette halua, että eräs alkaa itkemään, naurakaa hänen vitseilleen. Mitähän Ailita ja Otse tekivät täällä? No, heitä ei enää näy. Mennään. Oota, kato tuota valoa. Okei, nyt teidän pitää jakautua pareiksi. Toinen pari tutkii ympäristöä ja toinen vahtii skidiä. Okei, on Ulrikin pari tai Jumin. Kerrankin hän puhuu asiaa. Nyt tämä saa riittää. Ulrik ja me lähdetään pois täältä. Me tarvitaan lomaa. Joo, te voitte tapella niin paljon kuin huvittaa, kunhan meidän ei tarvitse kuulla. Lähetään ajokit. Kiitti, Jeremy. Nähdään ja pitäkää hauskaa. Ouch! Sorry. Taisin kuulla omiani. No, oisit sä voinut keksiä paremmankin syyn. Ja sä voisit joskus ajatella muitakin.
Ood, mekatakki kello 3. Voi ei! Alita varo! Ulrik, Jumi, Sana hyökkää Skidiin. Teitä tarvitaan pahasti. Selvä, Jeremy, me tullaan. Ood, Ailita, Skidin suojat eivät kestä enää pitkään. Ilman Skidia en voi luvata, että pääsette takaisin skannereihin. Jeremy, voitko ohjata suojiin lisää voimaa? Luultavasti, mutta se vie aikaa. Siihen nimittäin pitää ohjata energialohkoja itse supertietokoneesta. Eikö supertietokoneen kopelointi ole vähän vaarallista? On vähän pakko. Se on ainoa ratkaisu, jonka keksin tähän hätään. No kun sä vähän mietit, niin kyllä sä ideoita keksit. Hienoa, Ailita. Virta ei enää riitä paluuseen menneisyyteen. Mutta koska Xana ei ole hyökännyt oikeassa maailmassa, se ei ole ongelma. Entä jos tuolla onkin joitain muita? No keitä siellä mukaan olis? Haamuja, ihmissusia tai jotain drakuloita? Tuo ei kuule naurata tippaakaan tähän aikaan yöstä. Oot naurettava. Kivetä nyt. Mä haluan napata Odin ja Ailiten itse teossa. Mikä ihmis sua vaivaa? Ne on varmaan täällä teollisuusvakoilemassa. Odi ja Ailitako, teollisuusvakoilijoita hylätyssä tehtaassa. Mikä sua sit vaivaa? No ehkä ne tekee noituksia. Tehtaalla on tosi paha ongelma. Herb ja Nicholas löytävät ihan pian supertietokoneen. Enkä voi nyt palata menneisyyteen. Ne nörtit ei saa löytää sitä konetta. Hoida sä heidät, Jeremy. Me pärjätään kyllä täällä. Mä en tule pidemmälle, vaan jään tähän. Jäätkö sä puoleen väliin? Usko tai älä. Kuulitko tuon? He ovat takanamme. No sit äkkiä alas. Mä näin Odin. Skid on mennyttä, jos komistus pääsee sen lähelle. Toivottavasti Jeremy ehti vahvistaa sitä. Sori vaan, mut sä et tainnut ehtiä tuhota mitään. Jeremy, lataa mun aseet. Voi itku, eihän hän ole siellä. Mene sä tuonne, niin mä menen tänne. Jäi kiinni. Auta mua senkin idiootti. Kiitti, Ailita. Etkö sä tiedä, että ylinopeus on vaarallista? No niin, vauhtia nyt!
Hissi näyttää toimivan ihan hyvin. Jeremy, sä tulit! Odota, mä sammutan ensin hissin. No ei hätää. Odotetaan heitä. Heidän on palattava joskus. Herb ja Nikolas varmaan näkivät, kun sä ja Ailita tulitte. Ja he etsivät nyt teitä. Jos ne etsii mua ja Ailitaa, mä tiedän miten me päästään heistä eroon. Mut tarvitsen Ailitan takaisin heti paikalla. Ja sä tarvitset, ei millään pahalla, mut avoimen mielen. En nyt ymmärrä. Mitä sä oikein tarkoitat? Myönnä pois, William. Sä et voita tällä kertaa. Ulrik, meillä on hätätilanne. Ne virtualisoi Ailita. Mitä? Jos näin on, kuka Skidia sitten ohjaa? Jumi voi ohjata. Ei hätää, mä neuvon sua. Jos sä niin sanot. Kamalaa. Ei hätää. Mä devirtualisoin sut 3. 1, 2. Heippa! Oho, mitä nyt? Pitää odottaa, että saalis käy koukkuun. Mitä? Kaiken jälkeen mun pitäisi tehdä niin. No joo, jos sulla ei ole parempaa ideaa. Usko pois. Aikanematon linnu kalannappaa. Mitä te siinä tuijotatte? Siksi ne siis piileskeli tehtaassa. Ne tykkää toisistaan. Kylläpä sä näytät vakavalta. Naharmutinko mä Skidin maalia tai jotain? Mietin vain sitä Liekko-kopiota. Kun se on olemassa, jossain päin maailmaa on oltava myös toinen sanavaltaama supertietokone. Ja jotta me voidaan tuhota se, mun pitää keksiä, miten teidät materialisoidaan takaisin oikeaan maailmaan kopiosta. Älä stressaa, me hoidetaan se kun aika on kypsä. Onko se ainoa ongelma? Katos, toi Einstein oppi just mitä avoin mieli tarkoittaa. Teilläkö on siis todisteita, että Ailita seukkaa Odin kanssa? Tuo on vielä typerämpi satu kuin se herra Jardinin tupee. Ei mä oikeesti näin heidät. Ei se ole satua, vaan totta. Katso itse siis, tuolla he ovat. Senkin pönttö! Katso vaan peiliin, itsekäs luuseri. Eiköhän tuo lopettanut kaikki naurettavat juorut. Ja enpä tiedä. Musta sun eleet oli ristiriidassa sun sanojen kanssa. Mitä? Kuule nyt, Ad. Älä viitti, mä vaan kiusasin. Sä sitten hermostut niin helposti. Mä annan sulle selkään.